Hei, olen Mikael Olavin poika Agrikola. Haluan kertoa jotain itsestäni. Sukunimeni tarkoittaa maanviljelijää isäni ammatin mukaan ja otin sen käyttöön ollessani koulussa Viipurissa. Synnyin Pernajan Toursbyssä 1510. Olin jo pienestä pitäen hyvin tiedonhaluinen ja ensimmäinen opettajani oli Pernajan kirkkoherra. Hän sai taivuteltua vanhempani lähettämään minut viipureen latinankouluun. Vuonna 1528, 18-vuotiaana, pääsin Turun piispan Marttis Kytten sihteeriksi. Vuotta myöhemmin minusta tuli kansleri ja papiksi minut vihittiin 1530-luvulla. 26-vuotiaana lähdin opiskelemaan Saksaan Wittenbergin yliopistoon. Turun tuomiokapitulista sain avustukseksi voitynnyreitä, joita möin kulujen kattamiseksi. Valmistuin 29-vuotiaana maisteriksi ja olin 15 opiskelijan joukossa kolmanneksi paras. Kiitos, kun kuuntelit tarinaani.